Suomen mestaruussarjan kauden viides osakilpailu ajetaan Pohjanmaan lakeuksilla Seinäjoen toimiessa keskuspaikkana. Edellinen Turun kisa oli kärkikuskien osalta vähän romurallia, kun sarjan kärkimies Roope Korhonen ajoi rajusti ulos ja sarjan kakkonen Benjamin Korhola kaatoi autonsa samalla pätkällä peräti kahdesti. Korhonen kuitenkin johtaa sarjaa 11 pisteen erolla Hyundai-kuski Korholaan. Ja Anssi Rytkönen on edelleen mitallin syrjässä kiinni. Takaa tulee toki kova haastaja, edellisen kisan voittaja ja nyt kotikulmillaan ajava Teemu Asunmaa. SM2-luokassa pelihän on aika selvä. Henri Hokkala on voittanut kaikki 4 aiempaa osakilpailua ja johtaa Jesse Kalliota jo 39 pisteellä. SM3-luokassa Leevi Lassilalla on hyvät pisteet kaikista kisoista ja sarjajohto 38 pinnaa. Tuukka Kauppinen tietysti viikonloppuna niin kuin aina vahva voittajasuosikki. Mutta Turussa ykköstilaa juhlinut Joni Korhonen on selkeästi loppukauden musta hevonen. SM4-luokkaa on mestaruuden arvoisesti hallinnut Ville Vatanen, jolla on kaikista kisoista maksimipinnat ja sarjanjohto 45 pistettä ennen Tomi Tikkistä ja Henri Sääskilä. Viitosluokan kärjessä Pohjanmaan hienoille teille lähtee Pekka Keskikorsu, jolla on 11 pisteen etumatka Arttu Lähdeniemeen. Multimestari Ville Hautamäki ei tällä kaudella ole sarjaa kiertänyt, mutta lähtee kotiteille kovana haastajana. Seinäjoella startataan jo perjantaina ja silloin suoraan tutulle kaupunkipätkälle ilta 8. Ja sitten ajetaan vielä illan päätteeksi pari pätkää metsässä. Lauantai-aamuna on sitten seremoniallinen startti Seinäjoen torilla kello 10 ja siitä lähdetään loppuille 6 erikoiskokeelle. Huoltoparkki on tuttuun tyyliin rengastien autotarvikkeella. Perjantai-iltana, lauantai-aamuna ja sitten vielä kello 13 aikaan päivällä tullaan huoltoon. Maalijuhlallisuuksia vietetään Seinäjoen torilla kello 18 aikoina. Ja tietysti oman lisämielenkiintonsa viikonloppuun tuo Jari-Matti Latvala Historic-selikalla ja tällä kertaa kartturin paikalla istuu Janne Fern. Molempina päivinä on tarjolla live-lähetykset moottoriurheilu.tv:n YouTube-kanavalla. Koostelähetys sunnuntaina tulee poikkeuksellisesti vain Yle Areenaan, mutta se esitetään myös Yle TV2 seuraavana tiistaina alkaen kello 16.20.